Morjesta vaan kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-muotinäytöstä. Myöskin voittajalle tästä näin on lähtemässä 1000 V-buksia palkintona. Myöskin tässä on pelkästään nämä jäsenet, ja yleensä silloin kun on näitä jäseniä, niin myöskin näitä settareita oikeasti löytyy ihan sairaan siistä. Ainakin aikaisemmin ollaan ihan mukavia toista noin saatu. Mä en tiedä mitä toi jää tuolla ne oikein tekee, mutta pistää tästä näin muotinäytös käyntiin. Jos tää skini olisi vähän eri, mun mielestä ei mene tohon itse skiniin backblingia nää ihan älyttömän hyvin. Tästä miinusta, että toi pikakse on tästä sen omasta skinistä, mutta pestää vielä tästä ekasta rundista toi kuitenkin jatkoon. Tää on ihan mukavan näköinen. Toi backbling menee tosi hyvin tohon noin. Tää on aika, tää itse asiassa muuten aika luova setteri. Pistää jatkoon toikin tosta noin. Tän setterin mä oon nähnyt niin sairaan monta kertaa, että sen takia ei jatkoon. Toi on ollut hirveen mielikuvituksellinen. Leevi XBL! Ylläri, että huonoin setteri tähän mennessä Leeviltä tohon kohtaan. Backbling, jos olisi vähän eri, olisi päässyt jatkoon, mutta ei riittänyt tosta. Noin toi setteri muuten oli ihan kiva, mutta ei ihan riittänyt. Tää on muuten aika kova. Tää on niinku vähän tommonen niinku, mikä nörtti niinku skini vähän siellä tommonen kalkuleittori backbling, niin ihan kiva. Tää on kans aika kova, mä tykkään tossa olla. Mä niinku annan aina ja sikana niinku tavallaan bonuspisteitä, kun jos käyttää vähän sen spesiaalimpia settejä, mitä ei aina näe. Niinku tääkin on hieno, mutta sitä näkee ihan sairaan paljon, niin siitä lähtee vähän noita pisteitä miinuksia. Tää on aika kova, toi on yksi noista mun lemppareista kyllä tähän mennessä, pakko sanoa. Pistää tääkin tästä näin jatkoon. Meillä on ollut aika hyviä näitä jotain settereitä. Tää on tämmönen aika basic, mutta tää menee oikeesti aika hyvin kaikki yhteen. Pistää tosta noin vielä ekasta kanssa jatkoon. Tää backblingi ei oo se täysin lemppari tohon settariin. Tuossa oli potentiaalia kuitenkin. Toi on aika hyvä, melkein. Mä niinku en tiedä, toi oli ihan semi hyvä, mutta ei kuitenkaan ihan tarpeeksi. Meillä on 10 tyyppiä jäljellä tässä näin. Katsotaan, että kuka voittaa. Mä päästän tästä näin tohon finaaliin noin 5 tyyppiä. Mun on pakko päästä toi jatkoon. Tää vähän se vitsi. Siis tää on erittäin halpa setti. Tää niinku on tämmöisestä, niinku, että ollaan pistetty kaikki niinku... Niinku halvalla löydetty tämmönen settari, mikä on kaikki ihan hyvin yhteenkäyvä. Mä pistän ton tosta noin jatkoon. Mä haluan nähdä, että kuinka paljon jengi tykkää tosta noin. Koska kuitenkin C-tööri toi jutskani. Jos tää nyt menisi tästä näin eteenpäin. No niin, meinasin ambuus. Jos tää olisi eri pikaksi, niin ehkä, mutta mun luko ei pistää uusi sovi. Tästä mä tykkäsin kanssa. Tässä oli just tää käytetty mielikuvitusta, niin aina plussaa siitä. Tää pikaksi menee noihin housuihin ihan sika hyvin. Toi backbling ei ole se täysin lemppari, mutta ihan hyvä setteri. Toinen jutska, mitä näkee aika useasti. Tää on erittäin hyvä, mutta kun nämä kaikki on tämmösiä paholaisjutskia, niin se ei ole semmonen hirveen mielikuvituksellinen. Toikaan ei ihan tarpeeksi riitä. Tästä mä dikkasin oikeesti. Mun mielestä tää on erittäin hyvä keksintö, toi backblingi tohon skiniin. Myöskin toi pikaksi sopii hyvin. Tää oli ihan hyvä, pääs ekasta läpi. Ei kuitenkaan riitä tosta tokasta ihan. Ja mä heitän vielä tonkin tosta nyt jatkoon. Mä tapaan tästä näin vielä 2 tyyppiä. Tai sä oon niin lähellä, melkein pääsit finaaliin. Melkein pääsit niinku finaaliin. Mä koitan niinku, että yleensä tässä on tää 5 kiniä ja heitetään nää tästä näin. Pistäkää näin hyvässä näin kommentteihin, mikä on teidän lemppari näistä skineistä. 1, 2, 3, 4, 5. Ja katsotaan, että mitä tää streamichatti äänestää, mistä jengi tykkää kaikista eniten. Mä pistän ton Straupoolin tosta noin käyntiin. Ja sitten kun toi alue menee kiinni, niin mä voisin sitten vaikka rollata ton. Toi niinku kommentteihin, se oli niinku, että jos mä teen tosta noin ton videon, niin se oli vähän niinku sitä. Mutta koska te olette täällä livessä paikalla, niin te voitte äänestää ja niinku päättää, että kuka tän tässä näin voittaa. Eli käykää äänestämässä tohon Straupooliin, linkasin sen tohon chattiin. Ei tarvitse kirjoittaa tohon chattiin yhtään mitä, niinku sanoin, että oli vähän niinku tuo video. Mutta käykää äänestämässä tohon Straupooliin, että päätätte, että kuka nytten voittaa tän 1000 V-buksia tästä näin jäsenmuotinäytös. Katsotaan vähän niin tarkemmin näitä jutskia tästä näin. Ensimmäinen skini, niin kuin sanoin, mun mielestä erittäin fiksu, hyvin löydetty kombo tästä näin. Tää on kans semmonen skini, jota ei löydä melkein käytännössä ikinä. Kanssa tää pikakse ei kuulu niin kuin tähän mihinkään varsinaiseen settiin, mikä aina niin kuin on plussaa, että kaikki on tavallaan niin kuin eri jutskia. Tää on mun mielestä niin kuin fiksu. Mun lemppari on tää itse skini. Tääkin vissi taitaa olla tuon Sparkle Specialistin kustomisoitava muoto. Ja sitten toi pikakse, niin kuin ihan täysin samaa pinkkiä. Mä tykkään niin kuin toista pikakse, mikä skinny kompo sikana. Tää tästä näin perus hyvä, ei se kaikista niinku
tämmönen omaperäisin välttämättä, mutta kaikki tosiaan menee erittäin hyvin yhteen. Tästä näin mä tykkäsin, että on nimenomaan tätä samaa vihreätä itse skinissä, pikaksessa ja myöskin backblingissä. Eli iso plussa siitä. Ja tää niinku on tämmönen perus basic, hyvä vähän marshmallow pikakseen tossa noin. Kaikki niinku se menee tyylillisesti aika hyvin tossa noin yhteen. Eli tätä, mistä jengi on tykännyt kaikista eniten näistä viidestä. Viimeiseksi meillä tuli tää settari, mikä oli se vähiten luova. Säväpoika, Unluko. Tokavikana meillä tuli tää, joka oli ritis. Mä ajattelin, että toi ehkä olisi ollut ritis, koska mä tykkäsin tosta noin ihan sikana. Kolmanneksi meillä tuli yksi näistä paremmista, niin kuin sanoin, jos täällä olisi ollut eri backblingi, niin tää varmaan olisi voittanut. Ehkä, mutta erittäin, erittäin hyvä yritys. Tokavikaksi meillä tuli tää, jossa oltiin nimenomaan otettu tää erittäin hyvin tää pikakse, backblingi ja myöskin skini, että kaikki niin kuin sopi tosta noin tosi hyvin. Unluko ja voittaja meillä on tää settari tästä näin. Onneksi olkoon 1000 V-buksia. Jos haluatte lisää näitä muotinäytöksiä, pistäkää myös myöskin tykkäys tälle videolle. Muistakaa myös kanssa pistää tuo koodia karkeafs Fortnite itemshopi. Paras tapa tukee meikäläisiä täysin ilmatteeksi, jos tätä Fortnitea niin kuin satutte itemshopista jotain ostamaan, niin pistäkää myös koodia, koska Epikki maksaa mulle siitä, niin pistäkää ihmeessä. Tää oli Niko, joka voitti moderaattoria. Tää oli vissiin myöskin ensimmäinen kerta, kun Niko on voittanut mun muotinäytöksen. Onneksi olkoon. Very nice. Very nice. Mut joo, pistäkää myös tykkäystä, jos haluatte lisää näitä muotinäytöksiä. Toinen muotinäytös. Ensimmäinen skini. Ihan mukavan näköinen. Aika tämmönen jäinen, siisti. Ei niin lemppari. Tää skinny backblingi menee hyvin. Mä en tiedä, ei kun tää skinny pikakse. Backbling en tiedä niinku hirveesti. Mutta toikin on semmonen, että sitä ollaan nähty ja sikana. Falla! Falla on tämmönen basic noob. Ja ihme, että jäi. Fallalla mitään muotitajua kappista keikkaa. Tää oli vissi eka kerta, kun Falla oli näissä näin. Melkein päästiin sut jatkoon. Leevi! Miten se vaan vetää tommosia burgerisettejä? Mä kyllä heitän tän tästä näin ulos. Mennään vaan. Toinen setteri, vähän saman tyylinen mitä meillä oli äsken, mutta hieno. En oo varma tosta, eikö tälle backblingia ollenkaan. Tää pikaksi oli samaa setteri kuin itse skinny. Miinuspisteitä aina siitä. Jakaan se siitä, että ei ollut tuota pikakseen, tai tuota backblingia, niin ei niin lemppari. Musta tuntuu, että mä oon nähnyt tän täysin saman setterin aikaisemmin, mutta ihan siistin näköinen. Aika basicki, mut heitetään kuitenkin tästä ekasta kanssa jatkoon. Tää on niin ihan mielenkiintoinen. Tota skinia ei oikein hirveästi nää. Backblingi ei mene hirveen hyvin. Jos olisi ollut eri backblingi, olisin päästynyt jatkoon. Toi backblingi ei kyllä mene, tossa ei kyllä mene mikään toista kanssa hyvin yhteen. Mutta tän tehe kuitenkin. Tää on ihan mukava. Toi pikaksessa oli kans samaa punaista kuin tossa itse skinissä, niin plussat siitä. Heitetään jatkoon. Tää on, tätä skinia näkee useasti, mutta vähän eri settarilla yleensä. Tääkin on perus hyvä, mutta mä tykkään siitä, että jos jotain semmosia omaperäisiä komboja, niinku toi on mun mielestä mukavan näköinen. Tää muistuttaa aika paljon yhtä, joka joskus voitti muotinäytöksen. Kaikki on liilaa, skinny kuitenkin, jota et näe käytännössä ikinä. Backblingi menee todella hyvin tohon noin pikaksi, jota en näe käytännössä ikinä. Tykkään toista noin, toi on aika luova settari toista noin kanssa. Perus hyvä, pistää toista noin kanssa toi jatkoon myöskin. Uutta rundia. Meillä on 12 tyyppiä hengestä, tai no 11 kun laskee mut toista noin. Mun on kyllä pakko pistää toi, niinku, tota ei enää ikinä tyyliin. Jos olisi joku toinen custom-rundi, niin tää varmaan olisi päässyt jatkoon, mutta kun mä näin ton just tää niinku tylin eilen, että mä en tiedä haettiinko vähän inspistä vai mitä, mutta ei jatkoin tällä kertaa. Tää backblingi niinku pelastaa ton tyyliin. Niin ainakin tämän jatkopaikan suhteen. Tää pikakse ja tää skinny. Mä tykkään tosiaan sikana. Ei toi backblingikään kyllä niin kamala oo, mutta jos olisi vähän eri backblingi, niin toi olisi päässyt jatkoon tosta noin. Jaa, näytetään vielä se wrappi. Kattokaa tätä näin. Samaa punaista kuin itse tuossa skinissä. Niinku tavallaan sopivassa suhteessa, jos sillä ei pystyy sanoa. Niin mä dikkaan kyllä tosta noin. Toinen skinny, mitä näki aika useesti. Sori. Oho, painoin ohi. NT. Settari, jota et näe useesti. Tykkään tosta noin. Tää pääs justi ja justi äsken jatkoon. Tuuri loppu keske. Ja toi on ihan jeba. Mee vaan. Okei, okay, mee vaan tosta noin jatkoon. Katsotaan tästä näin. Otetaan pari tyyppiä pois. Ennen kuin saatte äänestää sen teidän täysin lempparin. Mä tykkään tästä näin, mutta tää on niinku oikeesti, täällä on ihan sika siistää näitä muitakin komboja. Yksi vielä pois. Mä vähän haluaisin ottaa joko ton tai ton pois.
tää ja tää niinku ja toi, niin noista mä tykkään aika paljon. Nää kaksi on aika saman tyylisiä, mutta sorry, Unluko, NT kuitenkin, NT. Okei, katsotaan, että mistä niin te tykkäätte kaikista, niin te niin voitte äänestää. Top 5, tässä näin. Ensimmäinen skini, niin kuin sanottu, semmoinen settari, mitä et näe ihan hirveän useasti. Kaikki menee erittäin hyvin toistainen yhteen. Tässä settarissa on oikeasti kaikista lemparein nimenomaan, että tuossa on vähän punaista, pikaksessa vähän punaista. Toi frappi kanssa niin kuin, niin sopii tohon noin, mutta se niin kuin, tavallaan ei ole osana tätä itse arvostelua. Backblink kanssa menee todella hyvin, mutta ei kuitenkaan maailman niin kuin se omaperäisin kombo, vaikka toi pikaks onkin erittäin hyvä hokaus. Että se on niin kuin se highlight toista noin. Toinen settari, jota et näe ihan hirveän useasti. Tämä on nimenomaan yksi näistä Kiinan uuden vuoden skineistä. Tämä tässä näin oli vähän sen, että pääseekö tämä jatkoon, mutta koska tämä on kuitenkin, niin en mä tiedä, tämä vaan niin kuin toimii kokonaisuutena, semmoinen skin, jota et näe hirveän useasti, niin antaa vähän bonusta. Ja sitten vielä tämä viimeinen settari, vähän saman tyylinen kuin toi tuossa noin, mutta kuitenkin ollaan tehty erittäin hyvä kombo ja kaikki kuitenkin eri settarista, niin dikkaan tuosta noin. Mutta sanokaa ihmeessä tuo chatti kanssa, mikä teidän näistä lemppari oikein on, 1, 2, 3, 4, 5, niin katsotaan kuka näistä voittaa. Viimeiseksi meillä tuli tää settari tästä näin. Tää on aika saman tyylinen, mitä se äskeinen voittaa, eli varmaan se vähän se miinusti niitä pisteitä tosta noin. Mutta kuitenkin settinä niinku kaikki toimii tosta noin erittäin hyvin. Toka vikaks meillä tuli tää settari, joka oli vähän siinä rajoilla, että pääseekö tähän finaaliin. Mutta kuitenkin kokonaisuudessaan ihan toimiva settari. Seuraava tyyppi, joka jää, on tää tässä. Mä ajattelin, että tää melkein voisi voittaa. Musta tuntuu, että toi ritis. Se oli ritis. Mä ajattelin, että niin, ritis toista noin voittaa. Tää oli vähän ylläri, että tää pääsi näin pitkälle. Mutta kuitenkin kokonaisuudessa, niin kuin sanottu, hieno settari. Niko, äsken se voittaa tokalle paikalle. Ja meidän voittaa sieltä toi Shadow Knight, mikä onkaan. Siis se, jengi vaan tykkäsi tosta, no ikä otti sen. Jengi tykkäsi tosta pikakseen skinikomposta. Mä ainakin oletan. Mun oma lempparikohta nimenomaan oli siitä se. Onneksi olkoon iälle. Niin kuin sanottu, jos et ole pistänyt tykkäystä, pistäkää ihmeessä, jos haluatte lisää näitä muotinäytöksiä, että myöskin tultaisi tekemään.